Herätämme pelkoa ja pimeillä poluilla olemme saaneet ihmiset kurkkimaan olkansa yli. Minua ei kuitenkaan kannata pelätä. Silmissäni kiiluvat vain neonvalot. Neonvalot. Ja ulvontani tarkoittaa, että bileet alkavat. Olen bileeläin eli party animal. Mikä öljynporauslaulu? Mikä toi on öljynporaus? Eks toi oo? Pikkuisena bilehukkana party animal jolkotteli yksinäisen tähden alla. Kotikulmilla tanssilattioina toimivat liisuat, merenrannat kuin aavikkokin. Hei! Mikä tö... aavikko? Mutta mitä ikinä teenkin, tärkeintä on olla onnellinen. No se on totta. Hei, ja kuka itkisi, kun Haani Animal järjestää bileet? Aika nuorekas olemus. Mm-hmm. Sitten kohta saa vaan suun ja kuulostaa tältä. Sitten se on Paula Koivuniemi. Paula Koivuniemi. No niin, Paula Koivuniemi. Girl.